Arvoisa puhemies! Tämä on erittäin merkityksellinen, tärkeä ja hieno asia, että tämä Harrastamisen Suomen malli kirjataan nyt lainsäädäntöön. Tämä on erittäin tärkeää siksi, että aina on lapsella ja nuorella oltava oikeus harrastamiseen, ja varsinkin tällaisissa varsin raskaissa olosuhteissa, mitä olemme saaneet elää ja elämme, niin se on entistä tärkeämpää, koska meillä on hyvin paljon hyvinvointivelkaa umpeen kurottavana. Tämä on myös SDP:lle ollut hyvin tärkeä, korkealle nostettu tavoite jo pitkän aikaa, ja on erittäin myönteistä tässä nyt seistä ja käyttää tätä puheenvuoroa. Itselleni tämä näyttäytyy hyvin paljon myös tässä historian perspektiivissä, eli siinä, että tässä toden totta on taustalla niin sanottu Islannin malli, Islannin ihme. Ja tätähän uraa uurtavasti, tätä ajattelua juurrutti Suomen ja Suomen parlamenttiin kunnioitettu Maarit Feldt-Ranta, joka omasi hyviä pohjoismaisia suhteita ja teki paljon vuorovaikutusta Islannin silloisen hallinnon kanssa, jotta nämä ajattelun puitteet tulisivat myös meille tietoisuuteen. Ja kyllähän ne tulivat sitä kautta. Esimerkiksi oma puolueeni SDP kirjasi keskeiseksi tavoitteekseen Harrastamisen Suomen mallin. Ja olen todella iloinen, että tämä etenee. Jokaisella lapsella, jokaisella nuorella, itse asiassa jokaisella ihmisellä tulee olla oikeus harrastaa, ja tämä oikeus tulee olla rahapussin paksuuteen siihen katsomatta. Ja siksi näen, että satsaamalla tämänkaltaisiin asioihin, puhemies, nämä maksavat itsensä takaisin moninkerroin tulevaisuudessa. Olemme varmasti kansakuntana eheämpiä ja rikkaampia tämän jälkeen. Sen verran siitä Islannin ihmeestä, että siellä tehtiin juuri niin, että tutkimusten mukaan siellä nuoriso voi miltei pahiten Euroopassa. Sen jälkeen, kun tämä Islannin malli tehtiin, Islannin ihme luotiin, niin nuoriso voi hyvin paljon paremmin ja nousi ihan sinne hyvinvoinnissa kärkiluokkaan. Ja siksipä totesimme tuolloin aikanaan, että kyllä tässä mallissa on paljon opittavaa ja myös meillä omaksuttavaa. Käytettävissä oleva ajan puitteissa voi vielä myöntää edustaja Autolle puheenvuoron.